Okei, eli siis Ville on kuvannut kadunmiehiä ja naisia Helsingissä. Tämän kuvasarjan nimi on Pikkujoulumeno etukeno. Et etukeno. Mikä? Et etukeno. Pikkujoulumeno et etukeno. Ja ensimmäinen kuva meni ja sen teksti. Sami, saanko takaisin ensimmäisen kuvan? No niin, tämä on Kale. Kale on ensimmäinen muutamasta kadunkulkijasta, johon Ville on ystävystynyt. Ja hän on tavannut Kalen lähes joka aamu ympyrätalon kulmilla vuosina 2010-2011. Ja Kale oli lämmin ja hyvä sydäminen ihminen, josta sai aina juttu seuraa. Kale oli aina hyvällä tuulella, jopa rapulassa, ja Kale on kuollut 2 vuotta sitten. Tässä on tämän kuvan nimen leipäjono, ja ihmiset luulee, että leipäjonossa käyvät alkoholistit ja narkkarit, mutta todellisuudessa suurin osa on vanhuksia. Tuossa pienessä lapussa lukee ruokaa, ei aseita, se on tämmöinen. Sitten kolma, tämän nimi on Reke, tämän kuvan. Toikin näyttää vain Hesarilla olevat baari. Tunnistan. Pasifiko. Tämän kuvan nimi on Dublin Skene. Ja tämän kuvan nimi on Kolmas pyörä. Hieno kello ranteessa. Ei se auttanut. Ei auta. Onko tämä Suomesta? On. Kaikki paitsi toi Dublin-kuva on Kalliosta ja Kulmilta. Eli tämäkin on Kalliosta ja Kurvilta? On, joo. Joo. Eli on Suomesta, on Kalliosta. Onko tää tuolta Kurvin kulmasta? Jep. Joo. Tää on tässä tää sama ihminen, mitä edättävä edelleen. Tää nimi on Sörkkäs. No niin, patterit on vaihdettu ja sitten kuvan nimi on Rappio plus romantiikka on Rappio romantiikka. Ja ilmeisesti siis Kurvista tämä kuva myös. Ei, kun tää on Keskustasta. Keskustasta, joo. Tämän kuvan nimi on Ratikka Rami. Meni on Urban Portrait. Tämä on se sama kaveri, joka oli siinä Kolmas pyörä -kuvassa, se pinkki kello. Aha, eli siis täällä kerrottiin, että sama kaveri, jolla oli pinkki kello tässä Kolmas pyörä -kuvassa. Näyttää olevan Hakaniemen torilta, onko? Tuolla näkyy metroaseman kylttymäasemassa laidassa. Joo. Eli Hakaniemen metroasema on kuvassa. Kyllä. Tämän nimi on Tallinnan talouskasvu, eli ilmeisesti Tallinnassa ollaan. Pienemmät jää aina jalkoihin, kun talous ja hinnat alkaa kasvaa. Tämä nimi on Victoria. Minun ystävä Tuomo on tuossa heijastuksessa. Kuvaajan ystävä Tuomo on heijastuksessa. Jep. Onko Tuomon auto tuo, joka myös on heijastuksessa? Ei, jos joku toisen kadetti. Se on jonkun toisen kadetti, se ei ole Tuoman auto. Tässä lukee, että jengi nimiselle kuvalle mulla ei ole mitään nimeä, mutta kuvaus voisi olla Diakonissa laitoksen pihalta. Eli joo, siinä onkin Diakonissa laitos, näkyy noista tiilistä, tunnistetaan. Ja tämän
Kuvan nimi on Nousuhumala. Ja Ikuisen vapun auki, onko? Ollaanko Ikuisen vapun auki? Mikä se semmonen on? Se on siinä Sörnäisten Petroasema edessä. Piritori, joo. Piritori, aivan joo. Sama paikka. Tässä Ville Valo on työskennellyt tässä, tietääkseni, ennen. Mä en tiedä, että Ville Valo isällä on minun kadulla toi aikuisten lelukauppa. En tiedä, olisiko se siinä työskennellyt. Tää ei ole sama paikka se. Engel kadulla, Liisa, ei tossa. Aha, okei. Väärä paikka. Mutta oltiin Ikuisen vapun aukiolla. Tämä nimi on Nousuhumala. Ei kun Laskuhumala. Aha, ne ovat sitten se on, että tästä en syytä itseäni, mä oon showmestari ja ihmettelin itsekin, että mitä 13 Nousuhumala, tämä on Laskuhumala. Se edellinen oli Nousuhumala. Edellinen oli Nousuhumala, tämä on Laskuhumala. Raindrops not falling on my head anymore. Diakonissalaitos tekee hyvää ja arvokasta työtä majoittaessaan muhkean määrän kodittomia. Eli Diakonissalaitokselta on ilmeisesti tämä kuva. Arkiaamun piristäjä on tämän kuvan nimi. Ilmeisesti Kallion kirkko tuossa suunnassa. Jepu jep. Tämä kuvan nimi on Janottaa. Ja kuvaaja mielestä on okei, jos yksinäinen vanhus tapaa ystäviä tai hakee juttuseuraa kapakasta. Missäs päin meripub on? Merihaassa. Merihaassa. Aa. Halpa kalja, hyvä paikka. Sitten kevennyksenä Big Mac-mainos. Minun ystävä Tuomo on tässäkin taas. Kuvan ystävä Tuomo on tässä kuvassa. Onko tämä sama mies, joka näkyy aurinkolaseista? Kyllä. No niin, Tuomo on tässä. Onko Hakaniemen McDonald's? On. On Hakaniemen McDonald's. Tarjosin Big Mac-ateriaa, niin lähti malliksi. Mitä? Niin tarjosin Big Mac-ateriaa, että lähti malliksi. Mä oon suostunut malliksi Big Mac-aterian hinnalla tähän kuvan. Sormi osoittaa alennettua hinta oikeassa laidassa olevassa kuvassa. Ja lopuksi hyvää joulua. Mielestäni kuva itse on kuvassa karhattu päässä. Toivottaen meille kaikille hyvää joulua. Ei, tästä piti olla puolivälissä tää. Siis tulee... No en mä tiedä tuleeko enää, mutta tämän piti olla puolivälissä. Tämmönen kevennys, hyvää joulua. Onko Suomi tulossa lisää? Tää on viimeinen kuva. Tää on viimeinen kuva. Saako taputtaa? Saa taputtaa.